Moi! Nyt on aika leipoa leipää. Apurina mulla on Aaron. Taas. Tässä on nyt meidän taikina, jota mä oon käynyt kääntelemässä muutaman kerran päivän aikana. Ja nyt mulla on tässä 2 tällaista koria, mihin mä laitan ne. Kohotuskoriksi näitä kutsutaan. Ja tää on tämmönen ihan ostettu kohotuskoriksi, mutta sitten tää on tällainen ihan tavallinen amppelikori, mihin mä oon sit vaan laittanut tällaisen leivinliinan. Niin tänne Aaron, sä voisit sillä aikaa, kun mä teen noita leipiä, sä voit levittää tänne jauhoja näihin koreihin. Noin, sieltä niin. Ja sit laitetaan vielä tämmöistä rouhetta sinne pohjalle. Tällaista, missä on moniviljarouhetta, koska tähän itse taikinaan mä oon huomannut semmosen, että kun tää on tämmönen levain-taikina, tällainen vehnäjuuripohja, niin tähän ei kannata ihan hirveästi laittaa muita juttuja, koska se ei kerta kaikkiaan sitten onnistu. Sä voit laittaa ihan kunnolla näin ja sit sä pyörittelet. Oliko sulla joku kysymys? Saat kysyä toki, jos on. No niin, eli mulla oli tupla leipä. Jos te teette sen perusohjeen mukaan, niin silloin on vain 1. Niin tää kun mä poikkasin tän, niin sitä ei välttämättä sitten teillä ole. Tää on aika valosa nyt tää kuva, mä näen, mutta näillä mennään. Eli täältä sitten nostetaan sivuilta sisälle ja käännetään toisinpäin. Näitä voi tehdä eri tavalla. Netistä löytyy kaikenlaisia eri tapoja tehdä, mutta mä oon todennut tämmöisen aika hyväksi. Tässä on taas tää lasta ihan loistava. Noin. Sitten se jätetään lepäämään. Noin. Ja täältä sitten tulee toinen leipä. Noin. Yes. Ohjeiden mukaan näiden pitäisi nyt olla 20 minuuttia tässä näin. Sen voi vähän miettiä maalaisjärjellä, että tekeekö niin vai antaako. Mä oon yleensä laittanut aika nopeasti ne näihin koreihin sitten. Eli tänne sitten vähän tällaista rouskuvaa. Oi kun sä teet tarkkaa työtä. Nyt tulee nämä rouskuvat sinne kans. Hyvä. Ja sitten siirretään ne tänne vaan. Nostetaan. Tässä pitää käyttää aika paljon jauhoja, koska muuten se tahmaa ja se on sit vaan tosi vaikeasti käsiteltävää. Sä saat laittaa sen toisen. Yes. Tämän jälkeen nämä laitetaan jääkaappiin yön yli ja paistetaan sillä tavalla, että 300 astetta. Jos teillä on puuhella liesi, niin silloin ei tarvi laittaa mitään nesteastiaa, mutta jos on tavallinen sähköuuni, niin sinne joku astia, missä on nestettä, niin siellä tulee semmoinen höyryefekti. 300 astetta vartin, 20 minuuttia, niin että ne saa semmoisen paistopinnan. Sitten mä oon yleensä kääntänyt ne nurin, niin että se pohjakin saa sitten semmoisen ihanan rapeuden, koska me halutaan ihan rapeita leipiä. Mitäs siellä tapahtuu? Alkaa olla vähän tämmöistä iltavilliä täällä, niin me lopetellaan tältä erää. Mutta toivottavasti saitte tästä vinkkejä, kyselkää, jos joku jäi epäselväksi. Tää on aika hauskaa tää hapanjuurileivonta, mutta se vaatii vähän rutiinia, niin kärsivällisyyttä. Hyvä tulee. Yes. Hyvää yötä, me sanotaan nyt, vaikka te katsotte tän silloin kun katsotte. Yes. Me mennään lukemaan iltasatua. Moikka!